Hyvää huomenta ja tervetuloa jälleen mun päivään. Mulla on tänään todella kevyt palauttava päivä tiedossa. Mä lähden tästä varmaan nyt tommoselle tunnin kevyelle palauttavalle hölkälle tonne keskuspuiston poluille. Ja sit mulla on 8 tunnin työpäivä myös tiedossa tänään, mutta se on nyt viikko aikaa ennen Nuts-Karhun kierrossa 160 kilsan kisaa. Ja tässä on nyt viimeiset 1,5 vuotta treenattu oikeastaan sitä varten. Tai oikeastaan näitä 3 isoa kisaa varten, mitkä on siis tää karhunkierrosta 60, sitten Pallaksen 135 kilsaa ja sitten Vaarojen maraton 130 kilsaa syksyllä. Ja tässä on nyt viimeiset pari kuukautta tullut juostua enemmän kuin koskaan, että kroppa tuntuu hyvältä ja on niinku todella luottavainen fiilis näitä kisoja varten. Ja kondissa varmasti paremmin kuin koskaan. Ja se jää kyllä vähän nähtäväksi, että minkälainen minkälaiset olosuhteet tuolla Kuusamossa Rukalla on, että siellä on vielä lunta aika paljon, että saa nähdä kerkeeksi ne sulaa, ei todennäköisesti, että siellä saa sitten rämpiä ihan kiitettävästi. Ja, mutta olosuhteet on mitkä on, että sinne lähdetään seikkailemaan pitämään hauskaa ja nauttimaan siitä matkasta. Mutta eikä siinä. Löydän nyt aamupalaksi pari tämmöstä pientä omenaa, josta mä lähden aamulenkiin. Palauttava lenkki takana ja tein tämmösen kivan pari litran pirtelö, niin mä laitoin mustaherukoita, mustikoita pakasteesta, sitten 4 banaania, 2 omenaa, reilusti chia-siemeniä ja vähän aurinkosiemeniä ja vähän kaurahiutaleita. Sitten ei muuta kuin fillarin selkään ja työt kutsuu. Okei, tuli just takas himaa. Samoin tuli ostettua ruokaostokset muutamalle päivälle. Tai ehkä jonkun viikon niin syö pärjäälee. Ihan perussettiin, reilusti banaania, omenaa, appelsiinia, parsakaalia, kukkakaalia, reilusti kurkkuu. Kurkut on todella hyviä nyt. Varsinkin mä tykkään, justiin Prismos myydään semmosia käyräkurkkuja. Niin ne on mun mielestä paljon parempia kuin semmoset perus muoviin pakatut kurkut. En mä tiedä, niissä vaan jotenkin on mun mielestä paljon enemmän makua ja muutenkin on vaan paljon parempia. Ja taateleita, rusinoita, vähän kaurahiutaleita, linssejä ja semmoista perussettiä. Ja voisin nyt alkaa tässä laittaa vähän safkaa, ainakin keitellä perunoita ja sitten jotain nopeata. Keittelin tossa kattilaisen pottuja. Sitten tässä mulla on romain salaatti. Mitä mä tykkään tehdä on kuorit peruna, sitten vähän pilkko pienemmäksi ja käärissä vaan tänne salaatinlehtä ja tästä vetää naamaa. Tässä mulla on linssipataa, missä mulla on siis punaisia linssejä, vähän riisiä, sitten kukkakaalia keitettyä perunaa ja keitettyä porkkanaa. Ja mausteena mä käytin karjauhetta ja vähän suolaa. Se alkaa olla päivä jälleen paketissa, ei mitään
kovin ihmeellistä tänään, eikä yleensäkään näillä mun videoilla, että aika samaa touhuilla näissä yleensä on, mutta toivottavasti tykkäsit ja anna peukku, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ja jos et ole tilannut vielä mun kanavaa, niin pistä kanava tilaukseen. Niin mä haluaisin muistuttaa vielä tosta vegaanihaasteesta, eli jos joku haluaa, joku mun katsojista siellä, niin haluaa lähteä kokeilemaan kuukauden ajan, sieltä saa vegaanihaaste.fi, niin se on aina tammikuussa on semmoinen kampanja, mutta sen joka, niin kuin, koko vuoden kyllä pystyy ottamaan sen haasteen vastaan. Että, ja sieltä saa niin kuin, kuukauden ajan joka päivä uutiskirja, missä on paljon hyviä vinkkejä, niin kuin loistavia reseptejä, ruokalistaa ja muuta sellaista todella hyödyllistä tietoa uusille vegaaneille tai kasvissyöjille tai ihan mitä, tai jos haluat vaan niin kuin, syödä enemmän kasviruokaa, vähentää eläintuotteiden käyttöä, niin se on ihan loistava aloitus siitä. Eli sinne kannattaa, sieltä voi ottaa mut tuutoriksi, tai sitten jonkun, siellä on useita kymmeniä tuutoreita, jotka voit valita niistä, ja niiltä voi sitten kysellä vähän omien mieltymysten mukaan, että mitä niin kuin vinkkejä tai neuvoja haluaa kysellä, ja tuutorit sitten vastailee parhaan mukaan. Eli kannattaa hyödyntää se, se on täysin ilmasta ja sitten on paljon apua ollut ihmisille, jotka on aloittanut syömään kasvipainotteista ruokaa tai niille, jotka on halunnut ryhtyä vegaaniksi, niin se on hyvä aloitus siitä. Mutta eikä siinä, nähdään taas seuraavalla videolla.